niin, hyppää. Aamulla jo raapastaa jänestä sitten täältä. Seuraavan kerran Jähväri ollaan Kuppurassa sitten yöllä. Menetkö koppiin? Vai jäätkö tulille? Ei enää Jehu, ei. Aamulla nuuskitaan sitten tarkemmin. No, tule. No niin, Jähväri kohta pannaan tuleeksi. No nyt kuitenkin talja siihen alle jo. Täällä on kaikki paikalla. Hyvässä järjestyksessä. Joo, kaikki on kesän jäljiltä tyhjät. Otatko Jähväri makkaraa? Aistele, on hyvät eväät, on hyvät eväät. Pannaan tuohon noin, niin otetaan sitten vettä on tuohon. Joo. Syöt sitten illalla ennen nukkumaan menoa, kun ei nyt ruoka maista. No nyt on hyvä. Ennen vanhaan kuului näiltä kankailta meton laulua, mutta ei nyt enää. Jos olisi vanhat ajat, niin aamulla 4 aikaan herätys ja me lähtee kuuntelemaan tuonne meton laulua. No, kaikki vanhat puut hakattu pois täältä, niin ei täällä ole enää mettojakaan. Teeriaukkoja on. No niin, tule. Tule. No, hyppää. Jähväri ruoka tulee.
Hajanaisia sateita liikkui etenkin Etelä- ja Keski-Suomen taivaalla, mutta nyt illan ja alkuyön aikana sää on suurimmassa osassa maata poutaista. Ja päivän mittaan sitten säärintama liikkuu edelleen idemmäksi niin, että iltapäivällä sateita tulee maan itäosasta Länsi-Lappiin yltävällä alueella. Myös etelässä tulee monin paikoin sadekuuroja, mutta tänne Pohjanmaalle, Keski-Suomeen ja Länsi-Osaan maata virtaa jo päivän aikana kuivempaa ilmaa ja sää muuttuu aurinkoisemmaksi. Paljon kello on? Kello on 6. Mutta kun keittää kahvia. Odotaan. Joo. Nyt lähdetään pukumatkaan. Pukumatkaan eikä autoa. Tule. Ei ole siellä, ei. Tässä pystyy. Odota. Pannaan liivet selkään. Nukuttiko hyvin ja ihan vapisuttaa ja kun jännittää niin kuin. Odota. Otetaan tämä panta pois kuitenkin, niin on paljon ränssäleitä sellaista. Odota. Nyt lähdetään pupumaan. Ja huuetaan vauhdilla. Kello on 7:30 nyt ja Jehu on irti ja nyt ollut 5 minuuttia irti ja nyt antoi ensimmäisen herättelyäänen tuolla. Katsotaan miten tää jatkuu tästä. Kömpelöitään ensimmäisen aamun lähtö. Jehu on tossa suolla. Ja nyt kannattaa varmaan tuohon tielle mennä kuulostelemaan, että missä se liikkuu silloin kun ajo lähtee. Eilinen päivä oli hieno poutapäivä ja nyt kun on metsästyspäivä, niin alkoi satamaan tuossa.
On nyt ensimmäinen metsästyspäivä ja Jehu näki, että otettiin aseet mukaan, niin innoissaan painaa tulla menemään. Katsotaan milloin alkaa keskittymään oikeasti tuohon hommaan. Tai sanotaan näin, että nyt innoissaan keskittyy siihen hommaan. Tap tap, tap tap. Jehu antoi jo herättelyäänen tossa. Tai sitten lähtikö lintu sen edestä, mutta ei se lintu ollut. Joo, jotain siinä tapahtui. Tilanne oli päällä. Harkoidaan nyt tää homma sille, että nähdään jänis. Sitten jotenkin ammutaan mahdollisimman nopeasti sitten, että päästään kotiin. Jehu tulee nyt. Mä näin hetken aikaa sen jäniksen. Oliko hirveän kokoinen? No näytti samalle pienelle jänikselle. Tämänvuotinen jänis. Ihan oikein se Jehu tuli kyllä tässä, mutta sitten kun hän näki minut, niin kääntyi pois. Ajattelin, että jänis ei tullut tänne, kun mä seiskelen. Kuulin. Kohta pitäisi antaa ääntä. Kyllä varmaan huonosti haisee näin sateella. Siltä se vaikuttaa. Jehu vai jänis? Kiinni. Ei me tästä kiivasta ajosta voida Jehua ottaa. Ei tietenkään. Jänis otetaan. Ampua päräytin tähän, mutta ei tuonne sattu. Mä näin kun heinät heilu tuossa. Tuolla. Joo. Sitten tuosta pusikosta hyppäsi tuohon tien yli ja ammuin perään. Joo. Ihan eri lailla heilu pensaat, kun tuota ammuin kovemmalla panoksella. Just on varmaan enemmän ennakkoa. Sen toisen laukauksen. Kerkäsit 2 kertaa tuohon tielle ampua. Ei.
Mä ammuin perään tuonne puskaan, kato toisen. Lähtikö se tietä pitkin juoksemaan? Ei, kun tie yli meni. Joo. Näit, kun se tosta tuli? Mä näin, kun heinät heilu, kato tuolla missä jehu menee. Joo. Ja oltiin, että se tulee tiellä, mutta tähän se meni niin kovaa vauhtia, että Ai jaa. just tosta noin. Joo. Tosta noin. Se on ollut niin lähellä, että vaikeahan noin lähellä oleva jäniksen Ja sitten tuolta ammuin tonne puskaan, kato. Joo. Kuunnellaan, pysähtykö nyt tuota ajo. Ei pysähty. Tulee takaisin. Löytyykö jänis nyt?